Voi ei. Missä mun avain on? Oi, se on siellä kotona. Voi ei, nyt mä joudun soittaa isään tänne avaamaan. No niin, hei Lauri, täällä sä siis olet. Sulla jäi avaimet kotiin vai? Joo, jäi, joo. No hei, mä ehdottaisin, että sä ottaisit tämmösen avainjutun, mikä saa vyölenkkiin kiinni niin jatkos, niin ei sit tota, niin avaimet hävii, kato. Ne on aina taskus tällä hienosti. Tommonen! Etkä niin, sä luulet, että tommos? Toi on vanhojen ukkojen systeemi. Niin, mutta tää auttaa siinä. Mulla on kuule niin monta kertaa jäänyt avaimet pois ja avaimet no, kotiin. Ei mul vaan paljon. Tää no, nyt sattuvaa olemaan. Ajoudun nyt tulee kuitenkin kesken päivää toista. Sä saat tästä avaimet meidät sisälle, tää homma järjestyy. Mutta mulla täytyy lähteä takas töihin. Mä tuun vähän myöhemmin sit tota, niin tänään, että mä en ole ihan samaan aikaan, kun mä joudun nyt käymään täällä. Joo. Me nähdään. Joo. Voi että. Nyt isi joutuu olemaan kauemmin töissä ja sitten se ehdotti tämmöstä. Eihän nuorukaiset, kaikki nauraa mulle, jos mä pidän tämmöstä. Hei, mulla on tämmönen just joo. Eikä se tykkää musta enää niin paljon. Se luulee, että mä oon joku semmonen unhottaja ja en mä välitä asioista, en mä huolehdi mistä. Se ajattelee musta. Joo. Hei, mut siis kello tulee kohti, niin mitä se kello nyt itse asiassa on? 10:09. Niin 9 menee kauppa kiinni. Joo, niin menee. Tiedätkö, Lauri, mulla ei ole aamuksi kahvimaitoa ollenkaan. Joo. Kävikö sä hakemassa kaupassa mun maitoa? Joo, kyllä mä voin mennä. Joo, okay. Ilman muuta. Joo. Tuo, joo. Mutta hei, kato, se menee 9 kiinni jo, niin oikaisen siitä mettä kautta, siitä mettäreitti. Kyllä sä osaat varmaan. Kuule, osaan todellakin. Mä oon no, jo niin iso hyvä. Poika. Mä oon jo iso poika. Ja hei, mulla on nyt tota noin. Sulla on avaimet mukaan. Katsotaan vielä. Oi, hyvä. Avaimet. No niin, avaimet mukaan. Hyvä. No niin, mä tuun ihan kohta kanssa. Mene reippaasti, 9 tulee kiinni. Joo. Mutta mihin mä nyt joutuisin? Missä? Voi että, nyt mä tiedän missä mä olen, kun tää on ihan pieni metsä ja voi ei, nyt mä joudun soittamaan isälle, että ensin se ei pitänyt musta sen takia, kun mä hävitin avaimet ja sit mun piti näyttää, että mä olen jo iso poika, mä uskallan mennä metsän läpi ja tässä sitä olla. Nyt ei se tykkää musta senkään verta. Ei se tykkää. Onnistu mikään. Oi ei. Mitähän se ajattelee? Mitä se? En mä kehtaa soi. Sit se sanoo. Pakko mun soittaa. Voi, mitäs? Iskä? No, Lauri tässä. No hei, missä sä oot? Kello on yli 9 jo. No kun mä eksyisin tähän metsään. Ihan totta. Joo. Siihen meidän lähimetsään. Tää on niin nolo. Eihän se nyt nolo on. No, hei, sovita nyt ihan rauhallisesti. Ei oo mitään hätää. Nyt pysyt siinä paikassa, missä sä olet. Mulla on semmoinen tota, niin, juttu, että mä pystyn paikallistamaan sun puhelime. Oot ihan rauhassa, mä tulen ihan kohta. Ihan rauhassa, ei mitään hätää. Mitähän se musta ajattelee? Mitä se saa? Hei, Lauri, sä oot täällä. Hei, ei oo mitään hätää, hei. Kaikki ihan hyvin.
Ei se haittaa, jos vähän oot eksynyt. Ei se, kaikki on ihan hyvin. Mennään me kotiin. Mennään kotiin joo, ja ei se, kaikki on ihan hyvin. No niin hei, nyt päästiin kotiin. Joo. Sä osaat varmaan sen reitin seuraavaan kerralla. Joo. Hyvä. Mut... Tiedätkö sä mitä? Niin? Nyt mulle ei ole avaimia mukaan. Sen verran nopeasti lähdin sua hakemaan, että nyt mulle ei ole niitä avaimia. Oi ei. No, onneksi mulla on avaimet. Mä otin siinä. Niin olikin. Mä niin, muistin, mä otin siinä avaimet, just, joo. Sulla on avaimet mukaan. No niin. Mut tiedätkö mitä iskä? No. No kun... Silloin kun mä unohdin avaimet kotiin, niin mä joutuisin niin sulle soittaa. Niin tänä päivänä. Mulla oli vähän niin pitänyt työpäivä sen takia. Joo, sit sä olit vähän vihanen mulle. No vähän kärtsäs. Niin sit mä ajattelin, että voi ei, nyt se isä tykkää musta vähemmän. Vähemmän? Niin, mulla tuli vaan semmonen olo. Joo. Niin. Sit mä ajattelin, kun sä pyysit mua metsän läpi menemään, sit mä ajattelin, että no niin, nyt mä näytän, kummonen sankari mä olen. Et mä näytän, että mä oon niin iso poika jo, että mä uskallan mennä metsän läpi ja osaan siellä, vaikka vähän pimiäkin, niin mä osaan mennä. Ja sit sekin meni pieleen. Sit mä ajattelin, että sä tykkäät musta vielä vähemmän. Vähemmän tykkään susta. Niin, kun mä mokailee. Niin, mutta ei se kato. Ei, Lauri, et sä pysty mitään tekemään semmoista, mikä vähentää sitä mun rakkautta sua kohtaan. Ei. Mut sit mä huomasin, et säkin mokailet. Joo. Eihän sulla ole avaimia. Ei. Mut tiiäksä... Arva. Tiiäksä, että se on vähän sama juttu, kun en mä pysty tekemään mitään semmoista juttua, että Jumalan rakkaus olisi mua kohtaan niin kuin vähäisempi. Niin. Et sä pysty tekemään lapsena mitään sellaista, ettei isä rakastaisi sua. Se on vähän sama juttu taivaan isän kanssa. Ei me pystytä mitään tekemään sellaista, että me rakastettaisiin vähemmän. Niin, etkä sä pysty tekemään mitään sellaista, että mä tykkäisin susta vähemmän. Niin. Nimittäin et sä kyllä antanut mulle sitä vitostakaan, millä mun piti ostaa maitoa. En vai. Semmonen sankari. No ollaan me varsinaisia sankareja. Joo.